Moi ja tervetuloa seuraamaan mun nykytanssin itsenäisen osion oppimispäiväkirjaa. Kuinka olla ikään kuin osa lattiaa? Minä ja lattia, lattia ja minä, me, erillään toisista ja yhdessä. Ikään kuin sulautuisi osaksi lattiaa, ikään kuin olisi osa sitä, uppoaisi siihen, sulkeutuisi lepäämään lattian kanssa. Lattian antama voima ja toisaalta se, että lattian läpi ei pääse. Lattian sulkeutuu. Voiko lattian kanssa tanssia ylätasossa? Päästin jossain vaiheessa irti tehtävästä, tanssin vain. Toisto ja suureneminen, joskin tapahtuuko näin aina? Onko aina toiston muutettava liikettä? Muuttaako tilanteiden toisto tulkintaamme tilanteesta? Toisto ja toistamattomuus. Minne menen? Asetuin tilaan, odotin ja lattia vei mukanaan.
Tanssin lattian kanssa ja sitä kohti ja pois siitä. Käsi laskeutuu lattiaan ja painuu läpi, nousee pois ja niin se vain tapahtuu. Katse seuraa. Asettua lattiaan eri tavoin. Pienen pieni ele. Miten vähän voin liikkua? Toisaalta, kuinka täyttää tila yksin liikkeellä? Tauot ja ei-taukoja. Tasapaino sen välillä. Mitä jos ei saisi pysähtyä? Lopulta käsi on ihmeellinen, niin tavallinen, mutta jotain hienovaraista ja kaunista. Kurotan ja sormet liikkuvat pehmeästi. Käden kosketus kasvoilla. Kumpi tuntee, sormet vai kasvot? Pehmeä ja kaareva. Jotain läheisyyden omaista. Ihan kuin joku toinen silittäisi. Turvaa. Minulle minulta. Jotain hämmentävää. Tapahtumarikas kierros. Silti lopun rauha piti minut otteessaan. En halua päästää irti siitä, kuinka käsi vain on. Ja jossain vaiheessa veri valuu pois kädestä ja alkaa kihelmöidä. Ikään kuin tavoittelisin jotain, mihin en yllä. Ei ole tarkoituskaan yltää. Vai onko? Mitä se edes on? Jokin kokemus vai vain katto? Katsonko kauas vai lähelle? Näinkö oikeastaan mitään? Olin vain ja lepäsin. Turva ja turvallisuus. Lepo, lämpö, läheisyys. Saako kosketus oikeasti tuon kaiken aikaan? Voisinko vain jäädä tähän hetkeen?